kaikki. Mä tulin just lomalta, mulla oli viikko lomaa. Tiedättekö te mitä mä tein? Mä olin reissussa, mä olin Kroatiassa, onks kukaan ollut siellä? Käsi ylös. Joo, se oli upea paikka. Tykkäsin tosi paljon, mutta ihana palaa lomalta, koska tää on kuitenkin paras paikka lavalla teidän kanssa. Let's go. Voisiko saada kädet ilmaan? Just näin. Here's to every bad decision. Yeah, cheers I do.